Niin, vallankumous on ollut sellainen, että valta on otettu ilman ennalta saavutettua ymmärrystä vallan siirrosta. Ja vallankumouksia on ollut monenlaisia, että Ranskan vallankumous tunnetaan varsin hyvin. Sitten on ollut pienempiä kapinoita. Ja vielä tänäkin päivänä on monia vallankumouksia, jotka on meneillään. Valko-Venäjä on just tällä hetkellä tunnetuin. Ja ne yleensä alkaa hyvin pienestä ja sitten ne kasvaa ja pyöryy. Niitä on kaikkia tietysti analysoitu, koska aina on joku, joka ei halua vallankumousta, joten sellaiset yritetään estää. Tällä tavalla me myös tiedetään, että tulevaisuuden mahdollisista vallankumouksista todennäköisin syy, minkä takia alkaisi koko maailmanlaajuinen vallankumous, on se, että ihmiset saisi tietää teknologisesta mielenhallinnasta. Eli ihmisten muistot voidaan lukea ja voidaan tulostaa albumille ja ihmisten aivoja voidaan hallita. Eli aivosolut on sähkömagneettisia ja sen takia se tiede, mikä meillä on esimerkiksi tietokoneista ja kännyköistä, niin on hyvin helposti sovellettavissa mielenhallintaan. Ja sehän tarkoittaisi helposti sitä, että kansa lähtee kaduille ja valtaamaan hallintorakennuksia. Ja siihen pitää sitten valmistautua, että jos tällainen tapahtuu, niin koko maailma on vaarassa, koska menetetään hallinta. Eli monet ihmiset on saanut etukäteen tietää esimerkiksi armeijasta, oikeusjärjestelmästä ja julkisuuden henkilöitä, jotka tietää telepatiasta ja teknologisesta mielenhallinnasta, että sitä voidaan käyttää hyvällä tavalla. Oletusarvoisesti niin sosiaalinen media olisi aika täynnä viestejä, jos tämä paljastuisi yhdellä kertaa. Tietysti me halutaan ne telepaattiset konstit tulevaisuuteen ja teknologisen mielenhallinnan mahdollisuudet, ja sen takia niin tavallaan rullataan mattoa auki 30 vuotta, jossa se paljastetaan, mikä on teknologinen mielenhallinta, mutta se ei tule ainoastaan yhdellä kertaa nopeasti, vaan hyvin hitaasti. Sillä tavalla maailma pysyy hallinnassa. Ja mikäli tällainen yhtäkkinen vallankumous lähtee liikkeelle, niin tarvitaan päteviä johtajia, jotka kykenevät sitten nopeilla päätöksillä estämään sen globaalin vallankumouksen, koska vallankumouksia on monenlaisia. Jotkut on onnistuneet ja on saatu parempi hallinto, mutta sitten on esimerkiksi kommunistien tekemä vallankumous. Meillä kesti yli 70 vuotta päästä siitä eroon, kun havaittiin, että se olikin huonompi vaihtoehto. Tietysti on myös vastavallankumouksia, eli jos nähdään heti, että jokin ei toimi, niin esimerkiksi armeija voi ottaa
vallan ja luoda sotilasjuntan. Niin. Historiassahan vallankumousta on tarvittu, koska jos jokin on niin huono, että se pitää saada rikki, niin on tällainen voima olemassa. Ja kyllähän meistä kaikki haluaa, että hallitsija ja hallinto on se paras vaihtoehto. Ja sillä periaatteella me pärjätään, että etsitään sitä parasta.